Tervehdys. Nyt on maanantai 14. huhtikuuta 2025. Vaalien jälkeinen päivä. Eli alue- ja kunnallisvaalien jälkeinen päivä. Haluan kiittää kaikkia niitä, jotka äänestivät minua. Sain 100 ääntä yhteenlaskettuna kunnallis- ja aluevaaleissa. En tullut tietenkään valituksi tuolla äänimäärällä. Ja kun mä olen Vapauden liiton listalla, niin ainoastaan Niko Kauko tuolta Lahdesta pääsi Vapauden liiton listalta. Tai anteeksi, hän oli siis Lahdessa niin kuin, paikallisella listalla. Eli oliko se Lahden puolesta vai mikä semmonen. Eikä vaikka hän on varapuheenjohtaja, niin ei ollut puolueen listalla. Mutta kuitenkin hän on Vapauden liiton ainoa läpipäässyt henkilö. Ja tietysti on tiedossa, että hyvin hämäriä asioita saattaa olla tuossa äänimäärissä. Varsinkin Vapauden liiton ehdokkailla, jotka on aikaisemmin saanut paljon ääniä ja joilla niin kun Ylen äänimäärä ilmoitusten, se mikä näkyy siellä ruudulla, niin perusteella oli saamassa paljon ääniä ja sitten se siellä jostain syystä laski se äänimäärä, joka näkyy ruudulla. No, siihen sen enempää ottamatta kantaa, en ole ehtinyt perehtyä, eikä mulla nyt ole siihen mahdollisuutta, mutta tietenkään vaalivilppiä ei voi sulkea pois tällaisella järjestelmätasolla. Et siihen ajatukseen on oikeus, mutta tietenkään kukaan ei ole syyllinen niin sanotusti, ellei todisteta yleisen oikeusperiaatteen mukaan. Mutta kuitenkin nythän perussuomalaiset menetti paljon ääniä ja siinä ainakin varmaan yleinen politiikka, mitä katoin analyysi, niin sanoo, että vasemmistopuolueet sai ääniä tämän niin kuin sisäpolitiikan, tietysti kunnallisvaaleissa ja aluevaaleissa se merkkaa paljon, että niin kuin miten oma maan asiat hoidetaan ja miten niitä ajatellaan. Mutta kuitenkin tiedä sitten, että oliko se ihan pelkästään kansan tuntoja vai onko sitten nämä Suomessa hylätyt noin 100 000 ääntä, niin onko siellä semmosia, että on niin kun kansalainen halunnut äänestää ja sitten on tehnyt jonkun virheen, tai sitten että se on tulkittu niinku rankimman mukaan, tai sitten niitä on ihan pistetty syrjään. Se olisi hyvä selvittää, jos siihen olisi resursseja. No, näistä on puhuttu aina kymmeniä vuosia Suomessa ja niitä on käsitelty. Tässä ei niin kuin kysymyksen asettelussa ole mitään uutta. Mutta se mikä niin kuin tuntuu yleisenä tunnelmana olevan, niin nyt kun maailma on muutoksessa kansainvälisesti ja tietysti sitten tämä mitä Suomessa tapahtuu siihen kytköksissä, niin toivoa linjanmuutoksesta monissa asioissa on, mutta se tulee ainoastaan niin sanotun kriittisen paineen perusteella, eli se, että ei voida enää manageroida uskottavassa tai tarvittavassa määrin
sitä poliittista prosessia. Toki on niin, että kun historiasta tiedetään ja sitten jos sanotaan politiikan tutkimuksessa, että ei ole niin, että on vaan julkilausuttu niin kuin poliittinen puhe ja sitten sen ulkopuolella on tämä niin kuin kansan tunnot ja sitten gallupit, jotka sitä mittaa, niin kuin esimerkiksi Suomen kansalaisten NATO-kannoissa, että kysyttiin 3000 henkilöltä enemmän tai vähemmän valitulta henkilöltä ja sitten sen perusteella tehtiin tämä argumentti, että kansa halusi NATOon. Ja sitten lehdistö toistaa sitä jatkuvasti. Silloin kun vielä toisti sitä. Niin asiat ei ole niin, että olisi vaan nää, vaan kyllä Suomenkin politiikassa ennen kuin myös nyt on kaikenlaisia tahoja. Tietysti kotimaisina puolueiden, oli sitten lehmänkaupat tai median kanssa suoritetut hybridioperaatiot, eli se, että mustamaalataan tai nostetaan joitakuita henkilöitä tai puolueita tai kantoja, niin kuin vaikka tämä NATO-kanta. Ja myöskin sellaisia tahoja, jotka ei ole niin kuin sisäpolitiikan sisäisiä vaikuttavia organisaatioita tai jotakin verkostoja tai muita. Eli niin ulkomaiset valtiot kuin sitten mitkä tahansa muut tahot niin voivat vaikuttaa tavalla tai toisella. No siitäkään mä en nyt sen enempää tietenkään sano, kun ei ole niin faktoja pistää pöytään, mutta tämä on vaan se, miten maailma menee, ja jos joku haluaa katsoa, niin voi toki politiikan tutkimukseen tai historiankirjoitukseen perehtyä, sanotaan lähihistoria, viimeiset 100 vuotta vaikka. Niin ja sitten rahallakin voi vaikuttaa. Täytyisikin laittaa toi vaaliraha-ilmoitus, se alle 100 € tullut itse käytettyä näihin vaaleihin. Mutta tässä yleisessä tunnelmassa ja siinä, että kuinka merkittävää se on, niin haluan tähdentää, että mulle itselleni hyvin merkittävä on se tieto, että vähintään ne sanotaan 50 henkilöä, jos on ollut mua äänestänyt molemmissa vaaleissa nyt, alue- ja kunnallisvaaleissa samat henkilöt. Jos olisi näin, niin se on kuitenkin 50 henkilöä, vaikka se on piskuinen määrä ääniä, niin mulla on vastuu siitä, että joku on vaivautunut äänestämään mua. Ja tämä on varmasti jokaiselle poliitikolle, joka nyt vaaleihin lähtee, tai poliitikolle, henkilölle, joka lähtee vaaleihin, haluaa vaikuttaa politiikassa, niin aika merkittävä juttu. Sitä voisi verrata tietyllä tavalla siihen, että jos sulla on, vaikka niin kuin mulla on tää YouTube-kanava, niin katsoako ihmiset sitä vai ei, niin jokainen katsoja päättää, haluuko pistää kallista aikansa siihen vai ei. Siitä todellakin syvä kiitos niille, jotka mua on äänestänyt, ja totta kai olen iloinen siitä, että ihmiset äänestivät myös muita Vapauden-liiton ehdokkaita ja ylipäänsä äänestivät, ketä sitten katsoivat mistäkin puolueesta, minkälaista henkilöä. Voidaan esittää semmoinenkin ajatus, että järjestelmää pitäisi muuttaa, että mitä järkeä on äänestää. Toki kaikenlaista voi heittää ilmaan. Tehköön kuka voi ja millä tavalla sitten. Meillä on tämä tietty laillinen järjestys, jossa kaikki tapahtuu. Ja mitä
se nyt sanoisi, kun viime kädessä kyse ei ole niinkään poliittisesta järjestelmästä, mikä meillä sattuu olemaan demokratia tässä maailmanajassa juuri nyt, niin se mitä mä haluaisin nostaa esille, ja tässä on myöskin se, vähän itse on uskova kristitty, olen ortodoksi, niin se, että valhe on aina paholaisesta ja niin kun totuutta ei voi lähestyä ilman totuudellisuutta. Eli niin kuin sanottiin neuvostokommunismista ja varmasti moniin muihinkin järjestelmiin pätee, että kun se rakentuu valheelle ja silloin kun ihmiset itse tietää olevansa mukana valheessa, niin se syö sisältä käsin niitä ihmisiä. Niin mulle itselle tämä politiikkaa mukaan lähteminen silloin korona-aikoina, Valta kuuluu kansalle -puolueessa oli silloin, ja sitten niin kuin jotkut ehkä tietää, mä olin eduskunnassa Ano Turtiaisen avustajana viimeiset 6 kuukautta. Niin se, että pyrkii niin kuin pitämään totuutta esillä ja vastustamaan valhetta niillä tavoin ja niillä keinoin, mitä itsellä on, niin yksi mahdollisuus tähän on politiikka, että haluan kehottaa niitä ihmisiä, jotka niin kuin kokee kiinnostusta politiikkaan, niin lähtemään siihen. Ja olen semmoisenkin havainnut, että ehkä varsinkin kunnallispolitiikassa niin on monia niin kuin mun nähdäkseni suoraselkäisiä ihmisiä, jotka on vaikka minkäkinlaisista puolueista, joiden niin kuin puolueiden yleisiä periaatteellisia kantoja en välttämättä allekirjoita, mutta nämä ihmiset siellä paikallispolitiikassa on oikealla asialla. Niin niin kuin toi Niko Kaukokin pääsi, ei puolueen, vaan tämmöisen niin kuin Lahden kaupungin asioita ajavan puoluepolitiikasta irrallisen listan kautta, niin mä pidän sitä varsin kannatettavana niin kuin mallina. Vaikka ei tietenkään sulje pois esimerkiksi Vapauden liittoa tämmöisenä foorumina. Mutta hallintahan tapahtuu hyvin pitkälti niin kuin puolueiden kautta, että muistaakseni korona-aikana, oliko se koronanyrkki, jota Sauli Niinistö presidenttinä pisti eteenpäin, tai jokin muu tämmöinen keskeinen asia, niin se, miten presidentti koordinoi asiaa niin kuin eduskunnan suuntaan, niin oli keskustelulla puolueiden puheenjohtajien kanssa. Ja tähän sitten hereillä olevat ihmiset tarttuu, että siis periaatteessa puolueiden puheenjohtajilla ei ole mitään niin kuin muodollista valtaa sen puolueen puheenjohtajuuden kautta meidän valtakunnan politiikassa. He on vaan tietyn aatteellisen yhdistyksen puolueen puheenjohtajia. Kun taas sitten kansanedustajat on ylimmän poliittisen vallan käyttäjiä meidän demokraattisessa järjestelmässä. Tämä on merkille pantavaa. No nyt sitten paikallispolitiikassa, jos päätetään paikallisista asioista, kun nyt sitten monissa asioissa nämä eri puolueiden, oli se vaikka vihreitä, niin kuin suuremmista puolueista, tai eduskunnassa olevista puolueista, vihreitä tai kokoomus tai sosiaalidemokraatit, perussuomalaiset, niin niillä on samoja kantoja monista asioista, kun he haluavat sitä paikallistaan edistää. Niin nyt sitten
tätä luonnostaan totta kai rajoittaa se, että jos he on ehdolla tai haluavat ehdokkaiksi eduskuntavaaleihin, niin jos sieltä puolen päästä tulee jotakin ohjausta tai signaalia, että pitäisi tietyllä tavalla koordinoida joissakin asioissa, niin nämä poliitikot on sitten kiinni siinä, että jos he ei toimi sillä tavalla kuin puolue haluaa, niin saattaa olla, että he ei pääse ehdolle. Ja toki valtakunnan politiikassa tuolla eduskunnassa niin samalla tavalla se rajoittaa, eli kun puolueiden eduskuntaryhmät niin kuin ryhmänä päättää, että kuka saa puheenvuoron ja kaikenlaista muuta, mitä siellä on koordinointia, näitä valiokuntapaikkoja ja muita, niin se on se puolue, joka sen päättää. Niin tästä näkökulmasta paikallispolitiikassa olisikin ehkä ihan hyvä, että se olisi niiden paikallisten asioiden hoitamista ilman sitä puoluekytköstä. En tiedä, tästä voi laittaa kommenttia tuonne kommenttikenttään tai vaikka Facebookissa, jos mä yleensä on aktiivisimpana sosiaalisesta mediasta nyt, niin sinne laittaa tai muuten nostaa esille tätä asiaa, että mitä pointseja tähän liittyy. Mä en siis itse ole koskaan ollut kunnanvaltuutettuna tai aluevaltuutettuna, niin en osaa niin kuin sanoa, ja varsinkaan tietenkään en ole ollut minkään isomman puolueen listoilla. Vaikka eduskunnassa olikin VKK niin kuin avustajana. Mutta vielä semmoinen pointsi, että kun mulle itselleni politiikkaan tuleminen oli niin kuin semmoista henkistä oman tilan puolustamista ja niin kuin tässä merkityksessä haluaa tukea samanhenkisiä ihmisiä heidän toimimisessaan ja sitten myös turvata oman elämän ja oman perheen edellytykset, niin me saadaan murros aikaan politiikan kautta sillä, että tuodaan sitä esille niillä keinoin, mitä näkee aina tilanteelta. Toki on kaikenlaista katuaktivismia, mielenosoitusta ja muuta, mutta silloin kun pääsee niin kuin muodollisiin rakenteihin ihan laillisin, tai sanotaan niin kuin muodollisen menettelyn keinoin, jotka tarjoaa sulle ei pelkästään mahdollisuuden, niin kuin mielenosoitusoikeus on, vaan tarjoaa sulle niin kuin sen mandaatin käyttää kansan antamaa valtaa, niin se suojaa sun toimia niin kauan kuin se pysyy siinä puitteissa, mitkä nyt on siinä määritelty, niin ne antaa sulle sekä mahdollisuuden että selkänojan toimia, uskaltaa ja tehdä ja sanoa sitä, minkä sä koet oikeaksi. Tavalla, jota ei ehkä tajua, jos ei ole ollut mukana niissä rakenteissa. Ja sitten, jos tulet politiikkaan mukaan, niin toki siinä on kaikenlaista niin kuin muutakin aspektia, mihin mä en nyt puutu, mutta tämmöisenä niin kuin subjektiivisena, mun itseni kokemana asiana, niin jos sut äänestetään johonkin ja sitten sä rupeat käyttää sitä valtaa, mikä kansanmandaatti antaa, niin sen henkisen tuen lisäksi siinä on myös se, että sä vaikutat niihin muihin poliitikkoihin. Tästä varsin hyvin tuo Ossi Tiihonen on ottanut esille, Vapaudenliiton puheenjohtaja, perussuomalaiset on myös pelastettavissa, mikä tarkoittaa sitä, että se ei ole niin kamalan vanha puolue niin kuin vaikka joku sosiaalidemokraatit tai kokoomus. Ja sillä on oma poliittinen muistinsa. Ja
sitä muistia ei saa tavallaan pyyhittyä pois, ja jos perussuomalaiset tekisivät semmoisen, sanotaan niin kuin käännöksen tai katumuksen nyt tilanteessa, jossa ne on menettänyt ääniä ja se linja on hukassa ja kansalle on valehdeltu, sitä on kusetettu sanalla sanoen, niin siinä taas on paljon enemmän vääntövoimaa kuin että jos vaikkapa Vapaudenliitto aivan yksin on ajamassa niitä asioita, mitä ajaa, eli Suomen itsenäistymistä EUsta ja näistä ylikansallisista rakenteista, mitä nyt muita on. Semmoiseen niin kuin kansojen ja valtioiden väliseen yhteistyöhön, eikä siihen, että joku määrää ulkopuolelta lainvoimalla, miten meidän tulisi elää ja mihin rahamme käyttää ja sotia tai ei sotia. Toivoa on, ja mä toivon, että sullakin on toivoa tässä asiassa, jos sä ihmettelet politiikkaa, maailmanmenoa ja muuta. Viime kädessä me ollaan tietysti Jumalan kädessä. Hän päättää. Vanhan venäläisen sananlaskun mukaan ihminen päättää, mutta Jumala säätää. Eli ne puitteet ja se viimeinen sana on Jumalalla. Mutta yritetään lähestyä totuutta sillä tavalla, kun me kukin ymmärretään valhe ja vastustetaan sitä. Kiitos vielä kaikille niille, jotka oli mukana näissä vaaleissa. Ja Jumalan apua kaikille.